Moikka! Tänään mä ajattelin tehdä Fairy-Kei-tagin, missä vastataan 15 kysymykseen liittyen sen nimiseen tyylisuuntaukseen kuin Fairy-Kei. Tää tyyli on sellainen, mitä mä itse enimmäkseen tykkään edustaa, mutta kaikki asukokonaisuudet, mitä mä olen tehnyt ja kaikki mun Instagram-kuvat ei välttämättä suoranaisesti ole Fairy-Keitä. Mä tahdon ehkä joku päivä tehdä tästä vähän silleen niin kuin selvemmän videon, missä mä kerron tarkemmin Fairy-Keistä, mutta lyhyesti sanottuna Fairy-Kei on japanilaisen katumuodin tyylisuuntaus, joka perustuu pastellinsävyjen ja 80-luvulta inspiroituneiden vaikutteiden ympärille. Fairy-Keissä ei juurikaan käytetä valkoista tai mustaa, mikä erottaa sen hyvin samankaltaista tyylistä Spank-Keistä. Fairy-Kein säännöt ei ole yhtä tiukat kuin esimerkiksi Lolitassa, mutta on kuitenkin tärkeää muistaa, että se ei tee automaattisesti asusta Fairy-Keitä, että on päällä jonkinlaisia pastellin sävyjä. Fairy-Kein asukokonaisuuksissa suositaan yleensä vähän yli-isoja puseroita, bloomereita ja tutuhameita, ja näitä asukokonaisuuksia on niin paljon internetissä. Suosittelen tsekkaamaan, jos sä etsit jonkinlaista inspiraatiota sun Fairy-Kei-outfittiin, mutta vaikka Fairy-Keissä on sellainen tietynlainen siluetti, mitä sen asun pitää sisältää, niin ei ole vain yhtä ja oikea tapaa pukeutua Fairy-Keihin. Mä oon laittanut videon alaboksiin linkkejä, josta pääsee tutustumaan paremmin Fairy-Kei-tyylisuuntaukseen, ja mä laitan sinne myös muutamia videoita, missä mun mielestä kerrotaan todella hyvin, mitä tää tyyli on. Tän tagihaasteen on luonut sen niminen henkilö Instagramissa kuin Solar Sherbet. Mikä inspiroi sinua aloittamaan Fairy-Kein? Mulla itsellä todella paljon inspiroi sellaiset kuvat, mitä mä näin sosiaalisessa mediassa sekä japanilaisissa katumuotilehdissä. Kuitenkin mä ajattelin, että se on ehkä... Mä näin Fairy-Kein todella femiinisenä ja mä ajattelin, että en mä voi siihen pukeutua, se ei olisi mua varten, mikä siis ei ole totta. Fairy-Kei on tarkoitettu ihan kaikille. Se ei katso sukupuolta, ihonväriä, seksuaalisuutta eikä mitään. Kuka tahansa voi pukeutua Fairy-Keihin. Ja kaikista isoimpana inspiraation lähteenä mulla lopulta toimi sen niminen pastelipoika Instagramista kuin Nunichi. Ketkä inspiroivat sinua tällä hetkellä? Edelleen Nunichi, Dreamy Tabby, Solar Sherbet ja Misty Dreaming. Näitä on varmasti paljon enemmän, mutta he tulivat ensimmäisenä mieleen. Kuinka luot asukokonaisuuksia? Mitkä muodot ja tyylit näkyvät niissä? Mä oon tosiaan kääntänyt nämä niin kuin vapaasti suomeksi, joten nämä saattaa vähän sen kuulostaa oudolta. Ja mä en oikein tiedä, mitä mä selitän tän, mutta mä itse suosin mun Fairy-Kei-outfitissa jonkinlaista vähän yli-isoa neuletta. Viime aikoina mä oon ihastunut tutuhameisiin ja sit mä tykkään niin kuin käyttää semmoisia tiukkia sukkahousuja. Ja sit mä tykkään, että kengät on silleen niin kuin chonkit, semmoset vähän sen paksummat. Mä en nyt tiedä, selitinkö mä ihan kamalan hyvin. Suosikkibrändit, myös indie-brändit. Totta kai Milklim ja Nightbirds, mutta mä todella paljon rakastin Cherry Popin vaatteita silloin, kun hän vielä teki Fairy-Kei tämmösiä asuja. Ja sitten totta kai Pinkly Ever After. Suosikkiväriyhdistelmät. Kun mä aloitin pukeutumaan Fairy-Keihin, mä suosin todella paljon niin kuin pastellinsinistä, vaaleanpunaista ja keltaista, mutta nykyisin se on ehkä enemmän liilaa ja vaaleanpunaista. Mä en ole ihan varma, että miten tää seuraava kysymys käännetään, mutta mä luulen, että tässä puhutaan niin kuin, mikä on sun suosikkiaihe Fairy-Kei-outfitissa. Ja mulla se on tosiaan kuu, tähdet ja kaikenlainen unenomaisuus. Mistä asusta olet kaikista ylpein? Mä tykkäsin todella paljon Kipekonin muotinäytöksen outfitista, mistä mulla ei oo kunnollista kuvaa. Mutta jos sitä ei lasketa, niin mä tykkäsin todella paljon tästä kuvasta. Onko sinulla asukokonaisuuksia, jotka tahtoisit stylata uudestaan? Varmaan se Kawaii Internationalin kisa-asu. Jos mä nyt stylaisin sen, niin ensinnäkin mä laittaisin siihen varmaan tutuhameen tai bloomerit, jotka on vähän isommat, koska tuossa kuvassa näyttää, että mulla ei oikeasti olisi housuja. Mitkä ovat 3 suosikkivaatettasi? Tää on paha. Mä rakastan mun liilaa Milklimin Cotton Candy paitaa. Sit mä rakastan mun Little Twin Stars takkia. Sit mä kyllä rakastan mun Little Twin Stars Wire You kenkiäkin. Mut ehkä kaikista lempparein on tää Adelen Panda neule. Onko sinulla unelmavaatteita, jotka tahtoisit joku päivä löytää? On. Ihan ekana tulee mieleen Milklimin babyhuppari sekä Milklimin baseball takki vaaleanpunaisena. Sitten totta kai Cherry Popin se vaaleanpunainen neule. Tää mekko ja oikeastaan ihan kaikki mekot Pinkly Ever Afterilta. Onko sinulla jotain muita kawaii-tyylisiä harrastuksia tai kokoelmia? Mä keräilen Little Twin Starsia, mutta mä myös jollain lailla yritän kerätä niin kuin Shugashara merchia, joten aivan tajuttoman
vaikea löytää, mutta erityisesti niin Little Twin Stars ja kaikki taikatyttöestetiikka. Varmaan kaikilla on tällä lailla. Ketkä ovat suosikki Fairy-tyylisiä artisteja? Näitä on varmasti paljon enemmän, mutta ekana mulle tulee mieleen ihana Mikashiba sekä Fancy Surprise. Tiedätkö joitain kappaleita, jotka muistuttavat sinua Fairystä? En oikeastaan. Siis mun musamaku ei sovellu yhteen mun pukeutumistyylin kanssa, joten mulle ei tule oikeasti mitään mieleen. Tykkäätkö yhdistää jotain muuta alakulttuurityyliä Fairykeihin, kuten dekoraa tai sweet lolitaa? En suoranaisesti, mutta mä tahtoisin tehdä sellaisen niin kuin taikapoika Fairykei-asukokonaisuuden joku päivä. Ja jollain tasolla mä yritän ehkäpä vahingossa yhdistää Fairykeihin jotain Visual Kei-vaikutteita, yleensä jollain hiustyylillä tai meikillä. Tällä hetkellä mulla on aika tämmönen niin kuin basic meikki ja hiukset, mutta joskus mä oon yrittänyt yhdistää Fairykeitä ja Visual Keitä. Tuli mieleen niin noista meikeistä ja kampauksista, niin Fairykeissä tosiaan ei ole mitään semmoista tietynlaista meikkiä tai hiustyyliä, mikä pitäisi olla. Ja vaikka Fairykei perustuu pastelien sävyjen pohjalle, niin Fairykeitä voi silti edustaa, vaikka sulla olisi tummat hiukset. Tärkeintä enemmänkin on se, millainen asukokonaisuus on. Onko sinulla jotain neuvoja, joita voisit antaa henkilölle, joka on kiinnostunut pukeutumaan Fairykeihin? Ihan ensimmäisenä mä sanoisin kärsivällisyys. Tutustu siihen tyyliin ihan rauhassa, tutkiskele sitä, etsi paikkoja, mistä löytää Fairykei-tyylisiä vaatteita, mieti mikä olisi sillä lailla sun tyylistä. Ja kärsivällisyyttä tosiaan siinä, että joidenkin vaatteiden löytämiseen voi mennä todella kauan aikaa, mutta on myös todella paljon indie-artisteja, jotka myy silleen niin kuin esimerkiksi Etsyssä Fairykei-tyylisiä vaatteita. Todella tärkeää on, kun sä alat edustaa jotain tyyliä, että sä itse tunnet olosi kotoisaksi siinä. Laittakaa ehdottomasti peukku ylös tälle videolle, jos te haluaisitte nähdä jatkossa enemmänkin Fairykeihin ja ylipäätään muun japanilaiseen katumuotiin liittyviä videoita. Mulla on muutamia ideoita, mitä mä tahdon lähteä tässä lähiaikoina toteuttamaan. Ja mä todella harvoin, varmaan ikinä en ole sanonut tätä videolla, mutta jos sä tykkäät mun videoista ja mun kanavasta, niin laita ehdottomasti tilaukseen. Mä en ikinä kehtaa ihmisiä pakottaa silleen, että no niin, tilatkaa mun kanava, mutta olisi kiva, jos te tilaisitte. Kiitoksia todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti sä tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moikka!